No joo. Onko täällä joku sivukuja? Milky Way Research Data. Joo, mä nyt itse asiassa katon sen nyt, vaikka me, niin, no mä nyt kyllä kerittää sitä myöhemmin kattaa, mutta mä nyt kiinnostaa sen verran kumminkin. Niin, Naladeni kolmonen, joo, 444, toki tässä nyt on nää boostit. Heitäänpä tähän nyt itse asiassa, pystynkö mä tähän, okei, mä en pysty vielä heittämään, joo. Mutta tota, veitti tulee alas, mikä on siis positiivinen asia. Accuracy tulee, on kyllä myös huonompi, max ammo isompi, clip size sama, rate of fire sama, damage pikkasen alhaisempi. Mut joo, tosiaan tossa meillä on kumminkin, taitaa sekä accuracy että damage bonus, että tota, en nyt sit muista kuinka paljon nousee, mut kyllä se varmaan itse asiassa aika lähelle samaksi menee, ja sit kun tavallaan miettii, että toi weight kumminkin on noinkin paljon alhaisempi, niin se voi olla jopa, että me voitaisiin ehkä tätä testata. Tai siis testataan ainakin, mutta että se voi jopa olla parempi. Okei, Outcast Headquarters. Mä veikkaan, tänne ei kuulu tulla, mutta mä tuun vähän vilkuilemaan. Mitäs terminaali sanoo? Prison Record, Vinterev. Tämähän nyt on just se, ketä me etitään. Species Angara, Birthplace Claims Void. Treason. High Pain Tolerance Even for a Spy. Sentence to Death by Sloan Kelly. No sen ei tietysti kuulosta hyvältä, jos me halutaan häntä informationia. Salarian surkeshista Gartan pala. Näytä torkalle pala. Representative of the Charlatan. Joo. Sitten on Tesi Fasyntti Illiumista smugglingi. Sentence to 3 broken fingers. Viidakon laki. Quartermaster McAfee. Kaetus. I got 2 more recruits rifling through the stock. We need locks. Don't give a shit if it sends a message of distrust. I don't trust them. 3 crates of good ale have gone missing this month alone. One of these assholes is to blame. We might all wear the same colors, but these rookies aren't of the same caliber as you and me. McAfee. McAfeehän oli se, eikö se kuollut vähän aikaa sitten? Sehän oli tämmönen tietoturva-asiantuntija. Muistaakseni. Joo. Mutta päästäisikö me nytte? Päästäänkö me sisään? Joo. Focus defenses here and here. The Ket have been quiet for too long. What? Tässä on kyllä jotenkin semmoinen tosi jotenkin semmoinen Star Wars-vipa tässä skenessä ja tavallaan tässä niin kuin huoneessa ja tässä tilanteessa. Tämä voisi olla suoraan jostain Star Warsista. Ja ehkä tämä musiikkikin vähän ehkä semmoinen varssimainen on. You must be Sloan Kelly. I know who you are. So, what brings a pathfinder to our humble port? Venterev. Name ring any bells? What's he to you? And don't lie to me. I need him so I can infiltrate a Ket flagship. You've obviously got no love for the Ket. I'm doing you a favor. Kadara is an Angaran port. They want Ven dead, and I want to keep them happy. This is bigger than local politics. You don't need Ven. You need his intel. Talk to him before I put his head on a spike. I can work with that. See? No reason we can't be civilized. Should have brought refreshments. Ja se kävi helposti. Mut joo, kyllähän toi Kelly aika hurjan näköinen on, ja mä en ehkä ihan tiedä, onko mä nyt tosta designista ehkä nyt ihan hänen outfitista ja muusta ulkonäöstä nyt ihan ehkä, että kun vietty vähän ehkä jotenkin alleviivataan sitä, että nyt on kyllä tämmönen outcast-pomo kyseessä.
Okei, datapad is Shylas ja Rorna. First official day as an outcast, supposed to meet with Caius in an hour. Cheta says he's a major Hargas, but he was nice enough during my recruitment. For Turian anyway, I'll just make sure not to be late. Update, never mind, they were right. Major Hardass. Mut joo, jotenkin tää, mä tykkään kyllä tästä. Tää huone on jotenkin tosi siisti. Tai no, lähinnähän se nyt on noi ikkunat. Ja sieltä tuleva valo, niin se tekee kyllä tästä tosi... tosi siistin lokaation. Our deal's done. What do you want? I think we can work together. The enemy of my enemy is... I'm not your friend. But you've proven reasonable. Ask your questions. Okei, no niin. Reasons for mutiny. Mä aletaan, että tää nyt puhuu niinku Nexus-hommista. I looked you up. Head of Nexus Security. Alliance train. Record shows a temper, but otherwise paints the picture of a loyal soldier. Why just switch sides? Because I'm sick of serving assholes. I could have handled the situation on the Nexus, but Tam wanted a bloodbath. He brought in the Krogan without even asking me. New galaxy, same old bullshit. You could have quit. They would have died without my help. Not all exiles are criminals. Some of us just had enough. Okei, eli tändi on sit siellä vähän niinku lähtenyt homma lapasesta. For non-criminals, you sure do kill a lot of people. I do what I have to protect my people. Down the barrel of a gun. You know, Pathfinder, when I joined the Initiative, I thought we could build a new society. A better one. But the Initiative was just another empty promise. The only person I can count on to change things is me. Helios isn't exactly hospitable. How did he survive after the Nexus? We didn't leave empty-handed. But when supplies ran low, we were forced to get creative. I ordered hits on Ket convoys, traded with Angaran villages. They told me about Gadara Port. You never got violent with the Angara? Just the Rokar. Fuck those guys. How did a human come to lead an Angaran port? When I got to Gadara, the Ket were rounding up Angara like animals. It was a slaughter. My people put an end to it. Naturally, the locals were grateful. And the heads decorating the spaceport? What's that about? A warning. To the cat? To anyone. Eli mikä toi yksi kuvakulma oli, puhuttiin päistä, niin sitten pelkästään Raiderin pää näkyy siellä alareunassa. What does the collective have against the outcasts? People always want what they don't have. The charlatan's thugs are no different. Who do you think the charlatan is? My guess, a group of people. It'd take more than one person to run that outfit. You're not worried they're moving in on outcast territory? If they make a play, I'm ready. So, the outcasts. Give me the sales pitch. The outcasts aren't for you. Wow. No hesitation. I handpicked every one of my crew. They've got either potential or history with me. You've got neither. I was only curious. Sheesh. Sheesh. I'll let you get back. Pathfinder. Stay. Okei. Joo, mennäpä sitten tota... Niin saat kaetus. Sustahan oli puhe, että Major Hardass. Not what I expected, Pathfinder. I get that a lot. Mitä ihmeen hyvää pastaa se oikein siinä on. Nautiskeli. Did you switch sides with Sloan during the mutiny? I came over on Argnatanis. Never stepped foot on the Nexus. I ran into some Natanis survivors on Havarl. They're still alive? Must be Rix's doing. You know Avitus? We've crossed paths. Okei. Okay. Ei siis se on siis se tar... Niin. Okei. Okay. Are you Sloan's second in command? She calls me her right-hand Turian. I keep the wheel from squeaking. You and Sloan seem close. What about it?
Nothing. Just wondering what's the story there. We met on the Citadel. She punched me in the face when I offered to buy her a drink. Seriously? No. Mind your own business, Pathfinder. The Collective is making waves in Kadara Port. What's the Outcast plan to stay on top? By not telling our strategies to strangers. Okei. Sä oot vähän kyllä hard assi, mutta ehkä sitä vaaditaan tuossa hommassa. No niin, mennäänpäs nyt juttelemaan sille angaralaiselle. Don't feed the prisoner. Don't touch the prisoner. And the only thing that passes between you two are words. Got it? Absolutely. I won't cause trouble. Siis sulla on oikeesti tommonen tukka. Uskomatonta. Pitäisikö itekin heittää tommonen seuraava kerralla, kun käy parturissa. Okei. Terevi. Vako ja Terevi. The Archon ship. Where is it? This a new interrogation tactic? Sloane's getting lazy. I don't answer to Sloane. I'm a Pathfinder with the Initiative. The one who rescued the Moshi. I know who you are and what happened on Vold. You're well informed for someone behind bars. The rumors hit before I was captured. That's why the mob wants me dead. Even deserters hate me. The Archon ship. Where is it? I never saw it. Got my orders from a Ket transponder. But you could use its frequency to triangulate the Archon's location. Do you still have it? I buried it before I was arrested. Should still be outside the city. Thanks for the intel. Don't you want to know why I did it? Why I betrayed the Moshi? Enemmän mä haluaisin tietää, että missä se on. Silleen niinku ei se kertoo, että mihin se sen piiotti. Enlighten me. We're losing the war against the Ket. And still, Ephra puts my brothers and sisters in danger to protect a useless old woman. So you took things into your own hands. I made the call he wouldn't. The Archon only wanted the Moshi. I thought if I gave her up... I didn't know what the Ket were doing to my people. You resent Ephra, so the Archon used that against you. If Ephra was a better leader... it doesn't matter. And I'll accept the consequences. No joo, ei multa ihan hirveästi kyllä mitään sympatiaa kyllä irtoa. Pathfinder, the communicator is buried outside the ceasefire zone. I suggest... Mistä me tiedetään, mihin se sen hautas? Petra, Drak, are you back from whatever it was you were doing? Yep, our completely legitimate business deal went off without a hitch. Benefit of bringing a Krogan along. Tell Gil to prep the Nomad. I need to go outside the city. Joo. Mä vähän ihmetyttää kyllä, mutta... Mut siis joo, kyllä mä tietysti tavallaan ymmärrän, että on hänen... Minkä takia hän teki sen, mutta tavallaan niin oikein miltään kantilta se nyt ei ollut kyllä semmonen, minkä vois antaa anteeksi. Koska se on kumminkin aina vähän petollinen, slippery slope niin sanotusti se, että jos... And justify the means, että annetaan tää yksi tyyppi, niin muut pelastuu, niin... Se on vähän petollinen. Ehkä sen voisi ajatella, että se on ihan oikea tapa toimia, mutta... Okei, onks tää... Jaa! Eihän tässä sama vissi ole kyllä, ketä tää hakattiin, mutta... Yeah. Another body? I don't get paid enough for this shit. There's been more than one murder? 7 by my count, but that's all I know. Perhaps Mr. Vidal would have more information, Pathfinder. Reijesi. Mut eihän me tiedä, mitä Reijesiin saadaan yhteys. Mut joo, tää taitaa olla se kuuluisa ovi, johon on mulla itse asiassa ihan siis pelkästään tätä ovea varten modi.
Koska mä muistan, että tää, siis tää oli varmaan jokinlainen latausruutu, en tiedä minkä takia se on tässä kohtaa, kun tää nyt ei ole niin hirveän iso, mutta siis tää kesti jotenkin tosi kauan aina avata. Mutta tota, katsotaas, miten avautuuko tää nyt, miten. Nyt se avautuu aika nopeasti. Joo. Tohan on siis oma modi. Mä en tiedä, siis mun mielestä se on vaan pelkästään tähän yhteen oveen. Ja nyt päästään smoothisti liikkumaan. Kuka sä Grayson Wessler? You okay? What? Oh, yeah, of course. If you get whatever it is off your chest, you might feel better. Doubtful, but it's worth a shot. I joined the Outcasts a few weeks ago. Kytus tasked me with collecting protection fees. Thought it'd be easy. But we talked to so many people. I got the names mixed up and banished someone who paid their fee. Rip. They didn't protest it? Of course, she did. But they all do. We don't really listen. What are the chances she's still alive? I don't know. Slim. The Badlands are bad. I thought about looking for her, but I can't risk Kytus finding out I screwed up. I need this job to feed my little brother. Our mom's still in cryo on the Nexus. He's got no one else. I'll look for her. Just tell me her name and any clues about where she might be. Remy Tamayo. She would have gone to the slums for processing. After that, no idea. The warden might know. Everyone who's banished to the Badlands goes through him. Okay. No mitä nyt? Taas milkkiveen research data, uskomaton määrä. Joo, ja mulla on tosiaan taas, ei varsinainen nyt sellainen niinku hellekeli joo, mut vähän sellainen ihkeä hiostava, niin tota on tuotin taas tossa aika lähellä. Tuntuu, että jotenkin ehkä normaalia enemmän vielä, ainakin noi palkit nousee aika isosti, mutta ei vissiin teitä viime jaksoissakaan tai viime sessiossa häirinny, niin tota, ehkä siinä ei sen kummempaa sitten. Käs meillä on täällä jo? Jaa, niin tää on tää sama. Don't worry, Captain Do-Good. We're not gonna kill him. Well, not directly. What do you mean, not directly? Just that I can't vouch for what'll happen in the Badlands. The Badlands? Damn, you don't know anything. The Badlands is everything outside the port. It's a no man's land. That's why people pay premium to live up here. Or rough it in the slums. It's chaos out there. Anyway, now that I've educated you, piss off. Okay. Joo, ja kyllä me sinne slumseihin varmaan. Mikä sovi tää on? Niin, tää tulee tän. Joo. Olisiko se ollut myös toi ovi, että tavallaan tää väli oli jotenkin semmonen, että siinä oli tosi hitaat ne ovet. Research Center, niin onks tässä? Okei. Okay. Kautta, että siinä on tommonen. Tai toi on tarjolla tossa. Karkon manifesti. Mitä? Parsec pies for the one on the go space traveler. Simulated apple flavor. Halo? Mikä tyyppinen? Right. One of your crew, Leo, already secured parking for your vehicle. She's ready for you. Okei. Okay. Joo, tästä vissiin pääs tota slummeihin. Okei, ja täältä sai saman tien sitten tota, joo. Siis mä kuulkaas uskon, että tota, vaikka tosta tuli kommentti, että toi Hurrikaani vissiin on kyllä kova, niin siis musta jotenkin, siis mulla on jäänyt kyllä vaan niinku parhaat fiilikset kyllä tästä Hornetista, niin mä otan kyllä tän uusiksi. Ja tota, katsotaan. Mitä mä nyt tein? Halo? Joo. Niin, eikö minkä takia se, siis mitä se nyt tekee? Onks mä nyt oikee pyssy? Eikö se on Eagle Hornetti, joo. Saanko mä modit? Noin, okei. Okay. Ei, mut sit se heittää tän Eagle tähän, Eaglein tähän. Halo? Miten tää toimii? Siis mitä tää nyt tapahtuu? Eikö niin, kun se piti tässä kohtaa vaan, niin joo, näinhän se olikin vissi. Vai oliko? Oli, joo. Niin mä nyt laitan nyt taas Hornetin testiä, et eihän me tavallaan, niin, vähän ehkä testaillaan, että mikä se nyt oikeesti olisi sitten se meidän ykköstykki niin sanotusti. Ja sit mä otan tämän Vanquisherin meille tota sniperiksi. Ja tota,
Katsotaan jos se. Onko meillä nyt siis 3 aseslottia? Onko oikeesti? Missä vaiheessa se tuli? Extra holster. Halo? Tässä saattaakin kommentti, että minkä takia meillä on. Vai onko meillä ollut siis koko ajan tää auki? Eks mä oon niinku tajunnut, koska siis tää nyt on niinku Combat Fitness 5 Extra Holster. Onko meillä ollut koko ajan tää auki? En tiedä. No heitetään nyt sitten 3. ase, vaikka nyt ei välttämättä käytettäisi hirveästi. Eli meillä on shotgun tai assault rifle. Tää on kyllä niin funkin näköinen. Mä heitän tän ihan just for the lulz. Ei edes mitään väliä, että onks tää hyvä, niin heitetään se. Joo. Se voi myös tavallaan olla, että mä oon sit ehkä jossain vaiheessa yli alkupuolella ollut silleen, että mä en halua kumminkaan käyttää, niin minkä takia sitten ottaa edes. Mä uskon, en tiedä. Voi se tietysti olla, että se liittyy myös level. Niin, meillä lähtee veittiä, joo. Aivan, eli onhan se ollut sit varmaan koko ajan. Koko ajan, jep. Joo, koska eihän me sit niin, kyllä. Joo, ei me haluta käyttää. Niinhän se menikin. Ja mä rupesin silleen niinku miettiä, että miksi meillä ei olisi, jos se olisi ollut. Koska eihän siinä tavallaan mitään häviä, mutta kyllähän siinä tosiaan häviä. Joo. Weapon spare ammo, weapon headshot, weak point. Otetaan toi käsi. Ja pitäisikö me jopa ottaa jalat myös? Ehkä me ei oteta. Mitä se näyttää? Okei, me ei saada itseämme nyt hirveän hyvin pyöritelty. Okei, siinä olisi jalat ja kädet. Ihan itse asiassa mun mielestä toimii. Siis varsinkin noi jalat. Ehkä me laitetaan sittenkin noi nää kädet tähän. Joo, siis nää jalathan sopii tohon ihan täydellisesti. Consumablesia me ei käytetä. Ja joo. Tavallaan mä haluaisin ehkä pitää kyllä vetraa, koska tää nyt on vähän tämmönen vetran mesta. Mutta jos me nyt, kun mä en muista, että lähetäänkö me nyt tästä tavallaan niinku suoraan sitten, tai me nyt suoraan lähetä, mutta että tavallaan tullaanko me tänne ylös sitten uudestaan. Koska mä en sit taas toisaalta vetraa ehkä haluais käyttää kombatissa. Mutta jos mä otan trackin ja koran. Joo, mennään sille. Olipas se jotenkin uskomattoman kova ääniefekti. Kadara Slums. Tää on ehkä tavallaan sääli, että jotenkin tää slummi-alue, no eihän se tosiaan toi yläpuolellakaan oleva alue nyt on hirveen iso, mutta tavallaan jotenkin tossakin puhuttiin, että joo, että ne slummit on hirveen mesta. Toki voin sen olla, että siellä tavallaan halutaan, tai liioitellaan vähän niinku tarkoituksella, että jengi sitten, no en mä kyllä tiedä, onks nää jalat nyt itse asiassa hirveen. No joo, en tiedä. Niin, että mahdollisesti jopa liioitellaan, mutta tää on kumminkin aika tämmönen semi. City under a city. At the center is Tartarus, a nightclub. Niin, semi pieni ehkä. No joo, on tää nyt ehkä yllättävä, tai niinku jonkun kokoinen, mutta ei tää nyt mitenkään ihan super slummilta näytä. En mä tiedä, näyttääkö tää nyt loppujen lopuksi niin ihmeiseltä siihen yläpuoleen verrattuna. Okei, mikäs meisinkin täällä on? Gel works wonders on stab wounds, and yours was shallow. Oh. You sound disappointed. No, it's fine. I'm fine. Dr. Nakamoto. You look well enough. My patients are usually leaking from somewhere. I actually have my own doctor. Name's Ryder. I'm a pathfinder. One survived? Could have used you when we got to Helios. Dr. Ryota Nakamoto. I used to work as the outcast's physician. Quit after Sloane turned what should have been a medical breakthrough into a drug. She's a criminal. What did you expect? She wasn't always like this. Life since the Nexus, it's changed all of us. When we arrived on Kadara, I found a local string of bacteria that shares properties with penicillin. Quite the find. It was, until I discovered the drug is addictive and induces hallucinations in large doses.
I took my concerns to Sloane. All she saw was an opportunity to make a profit, called the drug Oblivion. But beyond stealing back my formula, there's no way to stop her. Oblivion on kyllä aikamoinen huume. Must shut down the jaws of hell. Että Oblivion on kyllä hieno peli. Mut joo, mä tavallaan rupesin niinku miettiä, että mihin, kun siis penisiniistä aina puhutaan, että se on niinku semmonen ollut iso löytö. Mut tavallaan niinku käytetäänkö sitä jotenkin niinku nykyaikana enää mihinkään? Eikö se ole vähän sellainen niinku niin? Vai onko siitä sitten jotain niinku johdannaisia sitten, mitä nykyään käytetään? En tiedä, mut joo, se on tietysti aina semmonen, mistä puhutaan. Mä en muista, oliko jossain tyyliin Akuankka-tarinassakin joskus jostain penisiliinin löydöstä tai keksimisestä joku tarina. Eikö se ole aika hyvä mittari siitä, että se on iso juttu? All that would do is piss off Sloane. I don't give a damn how she feels. People are dying, and it's because of my work. I hate to ask you this, but the formula's in my old lab. Maybe you could get it back? I can't fight. Otherwise I'd do it myself. No promises, but I'll see what I can do. Okei, ei tullut mitään, että I do it tai I will not do it. Okei, tää on pari pyssäriä. Ja toxic can it be? Mikä? Uraani. Onko tää jotain toksik? Ottakas mä tämän. Joo! No olihan se toksik. Pakko oli käydä testaamassa, vaikka lopputulos nyt oli aika selville. Täällä oli joku kyssäri jossain, mutta nyt se niinku hävisi. Tuolla olisi myös cashi. Missä ylhäällä se on? Miten tonne pääsee? Ehkä sinne pitää mennä ehkä tosta. Hei, otti kiinni. Siinä on container. Tämähän nyt on niin upea, tai paikassa mihin ei voi tulla vahingossa, niin kai tää nyt jotain hienoa on. No, Angara Ranger Armor 4, sen toi itseasiassa parempi kuin tää meidän tämänhetkinen kolmostason. Mutta joo. Vapai Mertsantti on. No, et sä nyt vois siihen lyödä päätäs koko aikaa. Siinä oli kans jotain. Terminaali. Nakamoton personal logit. The clinic is finally up and running. Well, clinic is a strong word. It's a shipping container that I scrubbed until my hands were raw, but it's the best I could do. I have no credits, very little supplies, and zero friends, but the people down here need me. Everywhere I look, there's a disease or someone injured. I knew life outside the port was bad, but this is worse than I expected. There's an Oblivion den just around the corner. Against my better judgment, I tried to appeal to the guards to lower their dosage. All I received for my efforts was a punch to the stomach. No, silleen ehkä vähän varmaan brutaalia, kun niin kuin oma tai hän löysi sen huumeen vaikutukset, niin sitten vaan ympärillä pyörii, niin siihen addiktoituneita. This morning I discovered someone mysteriously wired credits to my Omnitool. I think it's the same anonymous donor who keeps leaving supplies in the clinic. I asked Kian, the partner at Tartarus, who my benefactor might be. He thinks it's just a charlatan. Apparently it's common for the collective to give gifts to potential recruits. I have no interest in joining them. I didn't quit Sloane's gang to join another. Okay. Miss charlatan olisi täällä vähän niinku auttamassa. Kuka saa black market dealer? Mä pöllin sen modelin siitä, kiitos vaan. No discounts. Refunds negotiable. Okei, mitäs sulla on kreomaa? Okei, sulla on vaan noita konsumapleseja. Mitähän me ei tarvita. Tai ei ainakaan käytetä. Mitäs tää kartta nyt meille näyttää? Se näyttää, että siellä on Speak Warden, Speak to Reyes about murders. No, mutta missä se Reyes nyt niinku menee? Täällähän on se baari. Päästäänkö me täältä sinne baari? Okei, täältä päästiin. Joo, ja tää on kyllä ehdottomasti semmonen niinkun, tää on kans tosi tietyllä tavalla vähän Star Wars-vibaa, mut kyllä tää mun mielestä ehkä tän pelin näistä baareista on tavallaan jotenkin
mielenkiintoisin lokaatio. Että tosiaan toi yläpuolella on, tai kaikki muut on aika pieniä, että tää taitaa selkeästi kyllä niinku tämän pelin isoin baari, niin senkin puolesta. Upstairs private room is now occupied, so you'll have to find a new place to nap. Bring the gentleman whatever he asks. That is under Vidal. Kian. Okei. Okay. Cassandra Werner. Hetkinen. Sorry, if you're looking for a dance, I'm off the clock. What's it like spending your time down here? Better than back home. Had to get away from my crazy family in the Milky Way. My brother, Conrad, well, he's a couple of years ago on Ezo, if you know what I mean. But now I'm here and it's great. That Sloane Kelly, I want to be just like her. That attitude, her accent. She's like, hey, you bastard, lick my boots, kiss my ring, and then my bum. I want to work for her, learn the ropes. Then call up my brother Conrad and be all, see, idiot, you're not the only one in the family hanging out with famous people. Right. Good luck with that. Niin hyvä easter egg. Joo, ja mä sen muistin, että se täällä on. Mutta siis siinä on tosiaan Konrad Wernerin sisko, ja kyllähän trilogian pelanneet, tai vaikka mun pelailut nähneet, niin tietää, että kuka Konradi on. Ja jotenkin hauska vielä, että tossa on toi maininta vielä siitä, että Konradi tunsi, tai oli kavereita niin kuin kuuluisien henkilöiden kanssa, eli siis Shepardin kanssa ainakin omissa kuvitelmissaan. Eli sanotaan, joo. Vanha kunnon Konrad Werner, number one fan trilogiasta. Loistava hauska hahmo jo. Ja sillä kyllä siinä kolmosessa on vielä kyllä upea lopetus. Niin tää on kyllä loistava, koska se on vähän semmonen meme itsessään Konradi, niin loistava, että saatiin tämmönen easter egg tähän. Kyllä mua naurattiin jo ensimmäisellä kerralla kyllä tämän bongaaminen.